Nousee! Menee! Keltaisessa johtajapaidassa tulee myös Lauri Lepistö. Hieno hiihto kerta kaikkiaan tältä kolmikolta. Paras fiilis oli silloin maanantaina, vaikka se oli tosi raskas päivä, mutta se oli semmoinen työvoitto. Voitteesta meillä meni tiimilläkin hyvin ja helpoin oli kuitenkin ehkä se keskiviikko, vaikka meillä oli tosi kova kisa, mutta se olosuhde oli vastatuuli ja sen verran liukas keli. Sitten tää oli taas kans niinku tämän kovan viikon päätteeksi tää 80 ja todella pehmeät ja haastavat olosuhteet. Ei tässä käykään helpolla päästä. On vaihtelevia, tai kaikki reitit on niinku eri reitti hiidetään joka päivä ja sitten siinä on se vaihtelua. Näin loppukiri tehty ja Kaari vie tämän päivän. Siis se oli ihan hirveetä alusta asti, mä en kerennyt verrytellä ollenkaan. Ei siinä hirveästi kerennyt maisemia katsella, mutta oli siellä ihan hyvän näköistä mettää, joo. Siis erittäin hyvää mieli, että en mä ois uskonut, että mun jalat jaksaa oikeesti niin kuin näin paljon hiihtää. Joo, ehdottomasti, kyllä tästä tulee perinne.